Viimeistä vielä. Kyllä. Vähän haikea olo jo valmiiksi. On vähän joo. Näitä on 5 kumminkin tehty tässä, niin tässä on ehtinyt jotenkin vähän semmoinen niinku suhde kehittyä tässä 5 päivän aikana. Ei suhu vaan tähän, niinku, tähän niinku konseptiin. Okei. Okay. Hei, tervetuloa tänne Treidaus-studioon, ja niin nyt tosiaan viimeinen päivä käsillä. Meillä on ollut 4 aika kovaa päivää tässä. Kaikki on voitollisia. Eli jos et ole tietoinen tästä konseptista, niin täällä tosiaan Jukka treidaa joka päivä, ja tarkoitus tuplata salkku 5 päivässä. Ja tuplaus on tapahtunut jo tuossa, oliko se toissa kerralla? Joo, tarvittiin 3. päivänä saada salkku jo tupliin, ja nyt ollaan tilanteessa plus 3 000 2 000 salkulla, eli ollaan saatu se sinne 5 000. Ihan ok suoritus tähän mennessä. Kyllä. Nyt on niinku jännää, että saadaanko 5. voitollinen päivä vai ei. Niin, mä totta kai toivon sitä vielä, koska tässä oli panoksena se, että jos Jukka häviää, niin Jukka pääsee juoksemaan tuonne Espalle alasti, mutta tämä näyttää vähän huonolta nyt sen suhteen, että mä toivon, että sä kuoppaat tämän päivän niin todella pahasti. Niin, eihän tarvita kuin about 1 000 takkia, niin mä oon tuolla juoksemassa. Se on just näin. Mutta hei, mennään itse asiaan. Mitäs tänään? Ei mitään. Hypätään suoraan tänne ruudulle ja aletaan katselemaan, että miten treidit meni. Yes. Perjantainahan me lopetettiin työpäivä hyvin ajoissa, ja maanantaina voi tulla töihin vähän myöhemmin, niin aloitellaan tämä treidauspäivä nyt vasta 4 aikaa maanantaina. Ja nähdään, että tuolla aamupäivällä on ollut vähän liikettä öljyn puolella. Sen jälkeen on ollut aika tommonen niin kuin sideways-markkina, eli ei olla liikuttu hirveästi mihinkään, vähän niin kuin testailtu ylös ja alaspäin. Mutta mun lähtöoletus olisi se, että tänään liike olisi ylöspäin, ja otetaan positio tuosta 71-76 kohdasta öljyä. Jes, eli saadaan tuo treidi kiinni tuosta 71-76, ja aika nopeastikin hinta pomppaa yli 100 meille plussan puolelle. Stoppihan meillä on tuossa vaan 13 senttiä alapuolella, eli noiden molempien aikaisempien pohjien alapuolella, eli se vahvistaa mulle sen, että sitten ei olla enää nousutrendissä, jos toi pohja rikotaan, niin se on aika selkeä paikka laittaa stoppi. Ja profit targetti on sitten taas 30 senttiä, eli 300 tuolla huippujen yläpuolella. Tässä ei kuitenkaan mene ihan hirveän montaa minuuttia, niin markkina tosiaan ottaa aika nopean liikkeen alaspäin. Ja oikeastaan tämä tässä vaiheessa varmistaa mulle sen, että ollaan siirtymässä niin kuin sideways-markkinasta laskutrendiin. Ja mä oon valmis tässä vaiheessa ottamaan sitten shorttitreidejä. Eli uskon, että lasku tulee jatkumaan tässä. Ja mä laitan myyntitoimeksiannon tuonne hintaan 71-81. Jes, eli tässä tosiaan nähdään, että kello 4 aikaa on aika paljon liikettä yleensä tuossa öljymarkkinoilla, ja se johtuukin siitä, että toi Chicagossa oleva hyödykepörssi, missä öljyllä käydään kauppaa, niin aukeaa 4 aikaa. Eli silloin yleensä tämä markkina vilkastuu ja nähdään enemmänkin liikkeitä. Ja tuo meidän myyntitoimeksianto toteutuu hintaa 71-81. Ja tuossa oikeastaan ylimmällä minuuttichartilla nähdään, miten hyvin taas noi liukuvat keskiarvot pitää tuon hinnan liikkeen aisoissa ylöspäin. Ja toi hinta käy koskettamassa noita liukuvia keskiarvoja ennen kuin kääntyy sitten alaspäin. Ja tässä treidissä tosiaan meillä on stoppitasona tasan 72, eli tuolla edellisten huippujen yläpuolella, ja tavoitellaan tuommoista 300 voittoa tässä treidissä. Eli taas haetaan pikkasen isompaa voittoa kuin mikä meidän mahdollinen tappio on. Jes, eli tosiaan parikymmentä minuuttia kun mennään eteenpäin, niin nähdään, että osutaan tuonne meidän profit-targettiin, sieltä tulee noin 300 voittoja, päästään sitten plussalle tällekin päivälle. Eli ihan hyvä startti, saadaan olla parisataa tuossa öljyssä plussalla, ja S&P 500 puolella ei olla otettu vielä yhtään treidiä tänään. Nyt tämä lasku on ollut suhteellisen nopea, niin mä otan nopean testiposition myös longille, eli tämmöistä treidaamista niin kuin vastavirtaan kutsutaan usein skalppaukseksi, eli niin kuin pyritään ottamaan ihan niin kuin sekunteja tai pari minuuttia niin kuin oleva positio, ja pyritään hyötymään siinä, että siinä
isommassa trendissä saadaan tämmöinen niin kuin vastaliike kiinni. Ja tosiaan tosi nopealla liikkeellä toi markkina hakee ton meidän long position 71.36 kohdasta. Ja siinä on hyvänä stoppina vaan 10 senttiä alapuolella päivän pohja. Eli siinä riskeerataan taas vaan satanen ja haetaan 200 tuottoa. Ja taas ollaan alle minuutissa jo satasen verran plussalla. Mutta markkina kuitenkaan ei tässä kohtaa ihan niin paljon ota vastaliikettä, vaan se alkaa aika nopeasti sitten valumaan siitä alaspäin. Ja lopputulos on se, että mennään myös rikkomaan se päivän pohja ja otetaan siitä se satasen tappio sitten. Eli tämä skalppaus on selkeästi vaikeampaa, kun se joudut taistelemaan nimenomaan trendiä vastaan, kun jos mietitään se niin päin, että yleensä aina trend is your friend tyyppisesti pyritään aina niin kuin trendin mukaisesti treidaamaan, niin toi on ehkä semmoista vielä niin kuin edistyneempää kikkailua sitten. No joo, tämä on pikkasen jo, että se tarvii yleensä nopeat sormet, että tuossa me yli 100 oltaisiin voitu ottaa jo, mutta uskoin, että tässä vaiheessa voitaisiin saada vähän isompikin trendin vastainen liike, että siinä mielessä pieni virhe, että myös niin kuin olisi voinut laittaa break-even stopin tuossa ja varmistaa sen ainakin, että ei tule tappio tuolla treidillä, mutta en sitä tehnyt. Mutta koitetaan vielä toisen kerran trendin vastaista liikettä, eli koitetaan ottaa vielä toinen longi kohdassa 71.08, kun markkina näyttää siltä, että se liukuu niin nopeasti alaspäin. Okei, eli nyt niin kuin nähdään tuosta yhden minuutin kynttilägraafilta, niin tämä lasku vaan jatkunut. Ja vähän niin kuin kuminauhaakin venyttää, niin jossain vaiheessa se pingahtaa sitten takaisin. Niin tässä on vähän sama niin kuin analogia tässä markkinassa, että jossain vaiheessa me saadaan ihan isompi liike ylöspäin, kun tämä lasku on jatkunut näin pitkään. Tällä kertaa mä en uskalla odottaa sitä 200 profit-targettia, vaan mä otan nopeasti vaan, kun mä saan noin minuutissa ton 100 targetin kiinni tuossa treidissä. Joten otetaan se ulos 71.18. Jos katsotaan muutama minuutti pidemmälle, niin kyllähän se 200kin olisi tällä kertaa sit saanut sieltä tietysti, mutta kun edellisellä kerralla se ei tapahtunut, niin tällä kertaa ei uskaltanut odottaa sitten ihan niin pitkään. Ja jotta ei homma mene pelkästään öljyllä treidaamiseksi, niin otetaan tuo S&P:n puolelta kanssa treidi. Siellä meillä markkina oli tuommoisessa suhteellisen ok nousujohteisessa trendissä, joten koitetaan, jos saadaan sitten longipositio ja laitetaan toimeksianto tuohon 2765 kohdalle ja haetaan vähän isompaa treidiä, eli riskeerataan parisataa ja haetaan 500 tuottoa siellä. Ja markkina osuukin aika nopeasti siihen toimeksiantoon ja ainakin saa lyhyen pompun siitä. Taas käydään noin 100 verran plussalla ainakin heti alkuun. Mutta kun mennään 5 minuuttia eteenpäin, niin nähdään kuitenkin, että tuo S&P 500 trade menee tuonne meidän stop-lossiin. Ja siinä tulee taas yhden tikin verran myös slippage, eli hävitään 12.50 ylimääräistä tuossa stopin kanssa. Ja tämä puolestaan tarkoittaa sitä, että tuolla kurssigraafilla toi S&P 500 alkaa näyttää jo aika negatiiviselta, joten mä oon valmis ottamaan tällä kertaa sitten shorttiposition sinne. Ja en saanut S&P 500 shorttia kiinni ihan sieltä, mistä olisin halunnut sen, mutta markkina on jatkanut laskua ja mä laitan myyntitoimeksiannon tuohon hintaan 275925, mistä mä saan sen kiinni ja asetaan sinne tuttu 200 stop-lossi ja haetaan 350 voittoa sieltä tällä treidillä. Ja samalla sitten tuolla öljyn puolella, niin toi kurssigraafi alkaa näyttää siltä, että se alkaa tekemään pohjaa siellä, joten mä otan tämmöisen testiposition tässä kohtaa 79.5, jonka mä uskon, että tämä markkina kääntyisi tässä kohtaa. Ja sielläkin meidän tarvii riskeerata pelkästään 10 tikkiä, eli 100 sen verran,
ja meillä on profit targetti taas 200, eli kahden suhde yhteen on meidän voitto versus riski siellä. Me ei tarvitse mennä kuin pari minuuttia eteenpäin, niin nähdään, että tuo S&P 500 shortti toimii tosi hyvin. Ja tässä vaiheessa, kun ollaan nähty aika nopea lasku, niin mä en halua ollenkaan riskeeraa noita jo saavutettuja voittoja, joten mä laitan break-even stopin sinne ja katson, että jos saadaan nopeasti tämä trade kiinni tästä. Ja samalla se tipahtaakin tosi nopeasti yhden tikin päähän tuosta mun profit-targetista ja ottaa siitä aika nopeen hypyn ylöspäin, joten mä en myöskään halua, että tämä markkina kääntyy tässä kohtaa, joten mä nostan vähän mun profit-targettia ylöspäin ja otan tämän tradin kiinni. Sieltäkin saadaan kuitenkin tuommoinen 250 kiinni ja päästään sitten plussan puolelle tuolla S&P 500 puolella. Ja sitten kun katsotaan tuonne öljyn puolelle, niin siellä tosiaankin se mun hunch oli siinä verran niin kuin oikeassa, että alettiin tekemään sitä pohjaa. Yleensä toi pohja on tämmöinen prosessi, eli se ei vaan tee semmoista V-muotoista pohjaa, vaan se käy pari kertaa koittamaan sitä pohjaa ennen kuin se lähtee sitten varsinaiseen liikkeeseen ylöspäin. Ja nyt ollaan tosi lähellä profit targettia 200 tossa ja ei tarvi odottaa enää kuin minuutin verran, niin päästään sinne profit targettiin. Eli saadaan kiinni se sieltä ja ollaan sitten ihan hyvässä tilanteessa jo tälle päivälle, eli öljy plus 400 ja S&P plus 50. Jes, kun mennään taas tuommoinen 15 minuuttia eteenpäin, niin oli muuten hyvä juttu, että se S&P 500 short trade suljettiin, koska markkina kääntyi just siinä kohtaa. Eli hyvä, että nostettiin sitä profit targettia, kun nähtiin, että markkina pomppasi justiinsa siitä meidän profit targetin yläpuolelta. Ja nyt oltaisiin otettu muuten break-even stoppi sieltä. Saatiin kuitenkin ihan hyvä 250 trade kiinni sieltä. Ja öljyn puolella tosiaan nähdään, että ollaan käännytty taas lyhyen aikavälin nousutrendiin, mutta koska mikään ei mene ylös suoraan, niin otetaan pieni vasta trendi, kun niihin ollaan nyt tänään sitten erikoistuttu, niin otetaan shorti tuosta kohtaa 71.44 ja laitetaan tällä kertaa vähän pienempi profit targetti, koska trendi on ehkä kääntynyt tässä vaiheessa, niin ei haeta niin iso profitti, vaan laitetaan 150 profit targetiksi, 150 stopiksi. Ja aika nopeasti tämäkin trade hoitaa itsensä tuonne profit targettiin, eli saadaan hyvä päivä tähän viimeiseenkin päivään, eli öljy plus 550, S&P plus 50 ja totaalit 600 minus komissiot. Ihan ok. Eli saatiin nämä voittopuoli nostettu tuonne 3500 ja vähän päälle, eli nostettiin se alunperäinen 2 tonnin salkku yli 5500, mikä on yhtä kuin yli 75% tuotto. Eli ei pelkästään tuplattu salkku, mikä oli haaste ja tavoite, vaan lähes triplattiin se. Eli tässä kohtaa voi varmaan nostaa kädet ylös. On tämä aika kova. Kuinka paljon sulla loppujen lopuksi tuli työtunteja tässä niin kuin, haasteaikana? Joo. Eli no varmaan sen lisäksi, että pitää mainita, että tämä on tehty vuosia ja käytetty kymmeniä tuhansia tunteja tähän niin kuin opettelemiseen ylipäätänsä. Ja nyt itse treidaushaasteen aikana, kun laskeskeltiin tuossa, niin kertyy vaan noin 15 tuntia tätä kuvamateriaalia. Eli siinä mielessä tosi vähän, keskimäärin 3 tuntia per päivä. Ihan hyville tuntiliksolle tässä joka tapauksessa pääsit nyt tähän haasteen aikana. Näyttää siltä joo. Mutta yleensä kyllä niitä tappiollisia päiviä tulee ja se kuuluu tähän hommaan, että nyt meni tosi hyvin nämä kaikki 5 päivää, että ei se aina ole tällaista. Ja tappiollisia kuukausiakin tulee välillä, mutta kyllä siellä niin kuin hyvin tuottoihinkin sitten päästään, etenkin kun pikkasen vielä noita positioita suurennetaan tästä pienen salkun positioista. Tämä treidaushaastehan tehtiin aika lailla niin kuin kokeenomaisesti, että pystytkö sä tekemään tietyissä niin kuin raameissa tietyn tuloksen. Mutta se, että miltä niin kuin, sit jos sä treidaisit normaalisti, niin miltä niin kuin sun perustyöpäivä näyttäisi sitten? Joo, eli mä teen yleensä aika paljon kauppaa ennemminkin jenkki-instrumenteilla. Mä en tee
niin paljon niin kuin kauppaa Euroopan niin kuin auetessa, niin kuin nyt ollaan tehty useampanakin päivänä heti 10 kauppaa, että mun kaupankäynti keskittyy yleensä ennemminkin kello 2 ja 23 välille. Etithän me ei tehty ollenkaan iltakauppaa silloin, kun jenkit on auki, että pysyttiin näissä toimistotunneissa. Mehän käytiin viime videossa ne sun 5 pro-tippiä nyt sitten aloitteleville treidaille tai ylipäätään kokeneemmille treidaille, mutta nyt voitaisiin käydä ne loput 5 läpi, niin haluatko sä aloittaa niistä? Joo, eli 6. tippi voisi olla, että pidä kirjaa treideistä. Eli moni menestyvä treidaaja pitää tämmöistä ihan niin kuin treidauspäiväkirjaa, eli merkkaa sinne jokaisen position, minkä on ottanut, kirjoittaa sinne syyt, miksi ne on ottanut ja miten se position kanssa on käynyt, tai onko jotain muuta niin kuin huomautettavaa siitä treidistä. Ja kun kirjaa ylös niitä omia treidejään, niin saa nopeasti aika hyvän kuvan siitä, että missä on hyvä, missä on huono ja niin kuin mitä on parannettavaa. Eli se on semmoinen, mitä etenkin niin kuin aloittelevan treidaajan kannattaa tehdä. Niin huomaa ne asiat, missä tekee virheitä tai vaikka ne kellonajat, milloin ei kannata käydä kauppaan, että milloin tulee tappiollisia kauppoja. Toi kuulostaa aika loogiselta, kun miettii, että mitä ikinä sä nyt ylipäätään teet elämässä, niin yleensä se sun tavoitteiden ja tekemisen kirjaaminen helpottaa aika paljon. Sä pystyt backtrackkaan vähän, että mitä on tullut tehty ja onko siitä ollut mitään hyötyä. Että tässä on ihan selkeästi niin kuin samanlainen kaava. Kyllä, ja tää on niin kuin opiskelua koko ajan, eli periaatteessa se auttaa myös siinä sun omassa niin kuin oppimisessa, kun sä oot kirjannut noita ylös onnistumisia ja epäonnistumisia. Ja 7. vinkki voisi olla se, että älä ylitreidaa. Eli jotenkin siinä vaiheessa, kun sä oot päättänyt, että nyt musta tulee ammattitreidaa ja mä teen tätä työkseni, niin sä helposti alat ottamaan liikaa treidejä. Myös siinä tapauksessa, jos sä oot tappiolla, sä alat yleensä ottamaan liikaa treidejä. Eli ennemmin tuijota sitä ruutua, istu käsillä, tee mitä vaan muuta, mutta älä ota treidejä silloin, kun se ei sovi sun omaan sijoitus- ja treidaustrategiaan. Tämä on oikeastaan aika hyvä aasinsilta tuohon meidän 8. sääntöön. Eli häviäminen on vaikeeta, opettele häviämään. Eli treidaajathan feilaa häviöiden takia. Eli sun pitää opetella häviämään ja niin häviämään oikein. Eli ota pieniä tappioita, älä anna niiden tappioiden vaikuttaa sun niin kuin mentaaliseen valmiuteen, vaan ota ne osana niin kuin bisnestä käytännössä ne tappiot myös. Se on siis tosiaan niin kuin mentaalisesti vaikeaa ottaa vaikka tappiollinen päivä, mutta sun pitää vaan asennoitua siihen niin, että näitä tulee ja ei lähteä esimerkiksi ylitreidaamaan tai tekemään tyhmiä päätöksiä, kun ollaan miinuksella. Ja yhä minkä mä oon huomannut, mikä on hyvä tapa, on myös asettaa päiväkohtainen niin kuin tappiolimiitti. Eli jos osuu siihen limittiin, niin silloin lopettaa treidaamisen koko päivältä. Koska useimmin sä yrität ottaa vääränlaisia treidejä tai sä yrität korvata sen koko hävityn summan yhdellä treidillä ja päädyt hakemaan aivan vääränlaisia treidejä yleensä silloin. Ja häviöt on ylipäätänsä hyvä tapa luoda niitä omia sääntöjä. Eli sun tulee pieni tappio tai vaikka isompikin tappio, niin sä päätet, että mä en enää halua ottaa tämmöistä tappioa. Kirjaat sen omiin sääntöihin, että tällaisessa tilanteessa en ota treidiä. Taas aasinsiltana tuosta edellisestä, eli 9. sääntö on, että keskity aina vaan seuraavaan treidiin. Et ei ole väliä, että oliko se voitollinen tai tappiollinen treidi, niin keskity aina vaan seuraavaan. Yleensä kun otat paljon voitollisia treidejä, sä pääset semmoiseen jumalamoodiin, missä sä oot täysin voittamaton ja kaikki onnistuu ja sitten sä alat ottamaankin tappiollisia treidejä ja niitä tulee monta putkea ja sä ootkin yhtäkkiä sitten taas niin kuin break-even tilanteessa, kaikki voitot meni. Tai sitten jos tulee tappiollisia treidejä monta putkeen, niin sieltä on kanssa niin kuin yleensä vaikea nousta. Et käytännössä yrittää täysin vaan niin kuin nollata ja unohtaa kaikki aikaisemmat treidit ja keskittyy pelkästään siihen seuraavaan. Viimeisenä, mutta ei tosiaankaan vähäisimpänä, niin psykologian tärkeys, eli usko itseesi. Eli sun täytyy olla aika hyvä itseluottamus, että tässä pelissä pärjää ja tämä peli pystyy ylipäätänsä tekemään ja laittamaan omat rahansa peliin joka päivä. Että olit sitten mies tai nainen, niin tarvii aika paljon munaa, että tätä uskaltaa tehdä ja haluaa tehdä. Ja
kaikessa tässä tekemisessä pitää olla niin kuin tosi, tosi vahva luottamus siihen omaan tekemiseen ja uskoa, että tänään tulee voitollinen päivä, tulee voitollinen viikko. Sä oot nyt näyttänyt aika taidokkaasti tässä, että miten tämä käytännössä onnistuu, tämä treidaus. Ja joku ehkä saattaa katsojista miettiä, että pitäisikö itsekin aloittaa treidaamaan, niin minkä takia jonkun pitäisi sitten aloittaa ylipäätään treidaamaan? No, eka pitää sanoa, että treidaaminen ei missään nimessä ole mikään helppo ammatti, ja tässä ei niinku, pääse välttämättä niinku voitolliseksi heti, vaan pitää eka maksella vähän oppirahoja ja käyttää paljon tunteja opiskeluun ja omien strategioiden testaamiseen ja hiomiseen ja niin edespäin. Mutta tässä niinku, ei sinulla kuitenkaan tarvitse olla mitään kristallipalloa. Sinun ei tarvitse tietää vaikka, että missä markkina on viikon päästä, kuukauden päästä tai vuoden päästä. Että kun käytetään tämmöisiä erilaisia teknisiä indikaattoreita, niin sinun täytyy vain tietää, missä markkina on seuraavaksi. Pari minuutin päästä, 10 minuutin päästä, tunnin päästä. Se on mun mielestä paljon helpompaa kuin se, että pystyisi analysoimaan kaiken tiedon maailmassa ja kertoisin, että missä markkina on vuoden päästä. Ei mulla ole mitään hajua siitä. Tuo on aika mielenkiintoinen pointti, koska kun miettii sitten taas niin kun, näitä niin kun sijoittajia, jotka niin kun fundamenttien perusteella sijoittaa, niin he taas sitten sanoo just vastakkain. Eli he sanoo, että se on paljon helpompi nähdä, missä yritys on esimerkiksi vaikka vuoden päästä, koska niillä on joku tietty strategia, miten ne pyörittää sitä firmaa, ja sitten heillä on jonkinnäköiset tavoitteet siinä toiminnassa, kun taas sitten on vaikeampaa nähdä, että mitä lyhyemmällä aikavälillä tapahtuu, koska silloin periaatteessa voi tapahtua mitä vaan, mutta ilmeisesti tämä teknisen analyysin työkalut antaa jonkinnäköiset valmiudet siihen, että sä pystyt ennakoimaan niitä liikkeitä. Joo, eli ehdottomasti, kun otetaan historiallisesti, niin markkinathan nousee pitkällä aikavälillä, että se on niin kuin yleensä, tai ainakin pidetään varmana sijoituksena sitä, että kun pitkällä aikavälillä säästää, niin ne sijoitukset nousee silloin. Ja tämmöinen indeksisijoittaminen nyt on niin kuin helppo vaihtoehto, ja tämä treidaaminen ei sovi välttämättä kaikille just sen takia, että se tarvii nähdä niin paljon vaivaa, tehdä niin paljon töitä. Mutta tämä on yksi vaihtoehto sen niin kuin oman pidemmän tähtäimen sijoitussalkun rinnalla kanssa, että tekee vähän lyhyempää kauppaa, mahdollisesti myös suojaa sitten niitä omia positioitaan jollain tämmöisillä viputuotteilla vaikka markkinalaskulta. Hyvä puolihan tässä, kun tekee tämmöistä nopeampaa kauppaa, niin se voit hyötyä markkinoiden nousujen lisäksi myös laskuista. Et mä en ole varma, että kummalla me tehtiin niitä viikon aikana enemmän rahaa, mutta mä jotenkin veikkaisin, että ehkä me otettiin enemmän shorttipositioita tällä viikolla. Kun mitä tehtiin rahaa sitten taas nouseviin kursseihin. Se voi olla, joo. Että ei ole väliä, että mihin suuntaan kurssit menee, niin aina on mahdollisuus tehdä voittoa. Ja tosiaan sitten niin kuin korostan tätä vapautta, että kuinka vapaata tämä niin kuin tekeminen on. Että voi tosiaan olla se oman itsensä pomo ja päättää, niin kuin, että kuinka tekee töitä, milloin tekee töitä ja missä tekee töitä. Ja tähän väliin voitaisiin ottaa sen ihan pakollinen mainos. Eli jos kiinnostut ylipäätään niin kuin treidaamisesta, niin Nordnet Markets-tuotteisiin kannattaa tutustua, koska niissähän ei ole välityspalkkia, joten periaatteessa pienemmälläkin salkulla voi aloittaa sitten treidaamisen. Ja siellähän on kohdeetuuksista ihan on niin kuin indeksejä, on hyödykkeitä, on osakkeita. Eli just esimerkiksi nämä S&P 500 ja öljy, millä ollaan tehty nyt kauppaa. Just näin. Ja vipuahan sieltä totta kai löytyy, siellä on ihan ykkösestä jopa 15. Eli periaatteessa voit sitten lähteä kikkailemaan niin kuin ihan niin kuin ronskimminkin, jos siltä tuntuu. Joo, eli niitä isompia vippuja ei kannata käyttää, niin kuin jos ottaa pidempiä treidejä, että ne sopii justiinsa vaikka päivän sisäiseen treidaamiseen. Meillähän nyt ei ollut sinänsä mitään palkintoa tässä sulle, jos sä... Nyt vähän harmittaa kyllä. Niin varmoja, että tämä on mahdotonta, niin ei tullut sovittua mitään. No mä en usko, että se on mahdotonta, mutta mä uskon, että se on aika vaikeeta. Mutta tämähän oli ihan siis sairaankova suoritus. Voisi melkein nyt tarjoa lounaa sulle kumminkin tästä hyvästä. Onko tämä nyt se kuuluisa ilmanen lounas? Tämä on just se. Okei. Ja jätä tykkäys, jos tykkäsit näistä videoista. Jätä kommentteja, jos sulla on jotain kysyttävää Jukalle. Muista tilata kanava. Kaikki nämä vanhat tutut. Ja ensi kertaa. Hetkinen, ei ole ensi kertaa. Vai onko? Niin, vai onko? Ei tiedä. Morjens. Moro. Olisi ollut kiva, kun se olisi loppunut sillä lailla, niin kuin johonkin iso oikein bang. Voi olla tämän räjähdyksen. Sampanen suihku tässä. Voi olla tämän räjähdyksen.